Elämä chiikaiden kanssa, sillä aikido muuvit ja ponin häntä. Luut murtuu ja päät lahoo. Jos kuiskaillaan, se ei voi olla kukaan muu kuin Seagalia. Seagalia, mä chiikaan Seagalia. Uudestaan mä chiikaan Seagalia. En jampelen nollista, en narkotiikaa. Ainakaan uudestaan Seagalia. Seagalia. Driven to Kill on tämän Seagal-syksyjakson aiheena. Driven to Kill vuodelta 2009 tai oikeastaan toiselta nimeltään Ruslan. Jep, alkutekstissä tässä leffassa lukee hyvinkin selvästi Ruslan. Tän ohjasi semmonen äijä kuin Jeff King, joka on ohjannut sitten Steven Seagalilta toisen huippufilmin nimeltä Kill Switch. Te muistatte viime Seagal-syksynsä, mä käsittelin Kill Switchia. Tää oli se just se leffa, mikä oli leikattu niin silpuksi, että siitä ei niin kuin hädintuskin tajunnut yhtään mitään. Ja se oli hirvittävän väkivaltainen elokuva ja aika lailla mun mielestä viime Seagal-syksyn niin semmosia parhaimpia filmejä. Joten olinkin iloinen sitten, että tää on saman ohjaajan sitten tämä tosiaan Driven to Kill, taikka oikeastaan se Ruslan. Seagal esittää semmoista kirjailijan nimeltä Ruslan, eli tää on jonkin sortin ex-venäläismafia äijä, ja sit se on sitten saavuttanut mainetta, että se kirjoittelee näistä ex-mafia-hommista sitten niin kuin tämmöisiä kirjoja, jännityskirjoja sitten, joka sijoittuu tämmöisiin ex-mafia-maailmaan. Mä tykkään siitä, kun näytetään alkupäässä, kun Steven Seagal kirjoittaa kirjaa, se niin kuin näin, se kirjoittaa näin. Se niinku, ja se käyttää ilmeisesti vain niinku näppäimistön yläkirjaimia, se niinku kirjoittaa tällä lailla. Se vähän niinku hypistelee sitä näppäimistä, mutta kyllä meinaan tekstiä tulee ja ei ole mitään syytä epäillä, että Ruslan on kyllä niinku todellinen Ernest Hemingway. Kotelokin tässä jo sanoo, että niinku, they took his daughter, so he's taking them down. Ai että, siis niin kuin, mikä kirjallinen mestariteos, niin kuin, se on varmasti justiin tämän Mark Twainin tai Ernest Hemingwayn käsiala. Siis niin kuin, kukaan ei keksisi tuommoista noin loistavaa tagline. Mä itse asiassa luulin tästä taglineista päätellä, että tää olisi vähän niin kuin sellainen Taken-tyylinen juttu, mutta ei oikeastaan olekaan. Tosiaan Ruslanin tytär on menossa naimisiin ja Ruslanin ex-vaimo asuu sitten tämmöisen asianajan tykönä ja Ruslan lähtee sitten näihin kyseisiin häihin sitten New Jerseyin sitten, jossa on sitten ilmeisesti tämmöinen joku venäläisyhteisö siellä sitten, että siellä ne tapahtuu ja ilmeisesti Ruslan on siellä vähän niin kuin tämmöinen ei-haluttu mies, koska niin kun se kirjoittelee näitä kirjoja ja se heti joutuu kahnaukseen parin street punksin kanssa siinä ja hakkaa ne brutaalisti sitten, niin kun, ne on tarpeettoman brutaalisti, se potkaisee yhtä naamaa sillä lailla, että kun sen jälkeen se tappelu on ohi, että no niin me polville, se potkaisee suoraan naamaan, se lentää lasikaapista sisään. Se oli joku sen kaverin pitämä se baari sitten, mistä se tappelu tapahtui siinä, se niin ihan vaan piruuttaan tuhos siellä, mutta joo. On häät sitten, tai meinaa olla. Se Ruslanin tytär on menossa naimisiin sitten semmoinen pojan kanssa, jonka isä on sitten ilmeisesti Ruslanin entisen verivihollisen, se on niin kuin verivihollisen poika sitten. Ja pääpahis mafia-bossia esittää tämmöinen äijä kuin Igor Jikine. Eli oikein venäläinen näyttelijä, siis venäläinen näyttelijä, joka on muun muassa Indy 4, se on se Irina Spalkon oikea käsi siinä sitten, että se, mä en tiedä oliko siellä Indy 4 mitään repliikkiä, mutta tässä sillä on paljonkin repliikkejä kyllä. Ja heti ensimmäinen kohtaus pitää mainita, mä menin vähän asioita edelle, mutta ihan pakko mainita, ihan mahtava alkukohtaus. Eli Ruslan on baarissa sitten jonkun kuuman muijan kanssa, se on joku parikymppinen hottis on siinä, että näytä se temppu, että jos sä näytät sen tempun ja opetat mulle miten se tehdään, niin saat mut ja mun kaveri, eli se pääsee paneen kahta nuorta naista sitten. Ja se temppu on se, että niin kuin pyöritellään 2 pahvimukia, toisen sisällä on semmoinen paperipidike, semmoinen paperipiikki, mihin pistetään niin kuin papereita, että ne säilyy siinä, kuittipiikki. Ja se toisen sisällä on tosiaan se ja toisessa ei mitään, ja se pyörittelee tällä, ja sitten Ruslan okei, vittu mä teen sen, pam, vetää sen toisen
pahvimukin lyttyyn ja totta kai se oli se, missä ei ollut tätä piikkiä. Ja sitten se, okei, miten sä teet tämän? Se nainen on ihan tohkeissaan siinä. Ja Ruslan sanoi, että point is that sä pystyt tekemään mitä vaan if you don't give a fuck. Mä veikkaan, että siis ei edes niin kuin, tiedätkö, siis hitainkin tyyppi varmaan, ei se nyt olisi vaikea seurata kahta pahvimukia. Ja varsinkin se toinen liikkuisi huomattavasti eri lailla, jos siellä sisällä on semmoinen niin kuin paperipiikki. Mutta no joo. Tämä tarina valitettavasti ei kerro sitä että niin kuin menikö Ruslan oikeasti paneen sitä, ilmeisesti sen tyttöystävää ja sen kaveria sitten, joka ei muuten ole paikalla. Että niin kuin se kummallinen muija, siis se niin kuin lupaa kaverinsa puolesta, ja se näyttää joku tyhmän piikkitempu. Niin, että joo, okei, tuu mun paneen tätä selvästi vanhempaa miestä. Ja okei. No tässä nyt takerrutaan ehkä vähän niin kuin turhiin asioihin näin. Häät on tulossa, mutta ei tuukkaan, nimittäin joukko mafiosoja tulee tänne taloon tunkeutumaan ja ampuu sitten tämän Ruslanin ex-vaimon ja sitten haavoittaa pahasti sitten tätä tytärtä. Ja Ruslan tulee paikalle ja jostain syystä pöllii sitten police badge ja jää heti kiinni. Niin kuin, tässä on just tämmöisiä kummallisia juttuja. Ja sitten Ruslan sanoo, että se tytär on vielä elossa ja sanoo, että älkää niin paljastako kellekään, että se on vielä elossa, viekää sairaalaan tällä. Ja ne kytät on heti, että joo, totta kai me tehdään se. Me tiedetään muuten, että sä oot ex-mafiamies. Totta kai me totellaan, mitä sä sanot. Ja näin tapahtuu. Se viedään sairaalaan ja Ruslan uskottelee sitten tälle tulevalle aviomiehelle, sille pojalle ja sitten myös muille näille mafiosoille, ketä se on sitten käy haastattelemassa, että joo, se on kuollut tällä. Että niin kuin, ilmeisesti näin suojellakseen sitä sitten. No, sittenhän tässä alkaa sitten tämmöinen niin kuin hyvin tyypillinen kostotarina, missä Steven Seagal menee ympäri New Jerseytä ja menee juttelemaan porukalle. Välillä sitten joutuu aina taisteluun. Se käy ostaa ase ja sitä on kusetettu sillä, että ne asemyyjä luulee, että se on kyttä ja totta kai se joutuu tappaa nämä kaikki sitten. Ja näin. Sitten se liittoutuu sen tulevan aviomiehen eli tyttärensä Siipan kanssa sitten, että ne etsii sitten ketkä on nämä syylliset tämän takana ja muutamien juonenkäytteiden kautta sitten paljastuu, että totta kai se on juuri se, mitä sinä luulet. Se juoni tässä nyt ei ole kovin kummonen, mutta hei, mun täytyy arvostaa siitä. Tämä oli oikeasti varmaan USAssa kuvattu, että tämä ei ole missään Itä-Euroopassa kuvattu. Niin sitä mä tarkoitan, että monesti nämä Itä-Eurooppa action ja mafia-hommat, niin ne on monesti tosi sekavasti kuvattuja ja kerrottuja tällä, että sä et niin tajua yhtään mistään mitään. mutta tämä sinänsä toimii ihan niin kuin oikea elokuva ja se oli niin kuin, it was impressive, very impressive kyllä niin kuin jo. Sitten se oli kummallinen kohtaus, se Seagal ja sitten tämä poika, eli tuleva aviomies tälle tyttärelle, ne meni niin kuin odottaa, että niiden päälle hyökätään, niin ne meni sellaiseen strippiklubille ja sitten otti privaattiesityksen, missä tämmöinen silikoniblondi sitten heiluttaa tissejä. Mä en niin kuin näkynyt mitään syytä tähän, että miksi tämä kohtaus olisi muuta kuin se, että ne on halunnut, että tässä on niin kuin tissejä tässä leffassa. Which is nice, kyllä. Joo, ja siellä alkaa sitten tappelu, puukkotappelu, ja se niinku, siis kummallinen haitarimusiikki on monessa tässä action-kohtauksessa, mistä tässä leffassa on. Ja sitten siellä oli tämmöinen niinku, tyypillinen tämmöinen venäläinen gangsteri-äijä, millä on tämmöinen sporttipuku, siis tämmöinen verkkarit päällä, ja siis ne taistelee Seagalin kanssa puukolla tällä. Ihan sinänsä hyvä action-kohtaus. Mua niinku rupesi huvittaa oikeasti, että niinku hetkinen, niinku, onko tämä joku satanan zombien, mitä vastaan Seagal taistelee? Siis se puukotti se ainakin 5 kertaa. Sillä niin kun näytettiin lähikuvassa oikein verta purskus sieltä painista. Se jätkä taistelee, siis se ikään kuin mitään ei olisi tapahtunut. Se vaan niin kuin tappelee sen jälkeen. Että eikö sitä niin kuin edes sattunut? Se on varmaan niin kamoissaan tai jotain, niin sitä ei sattunut. No kyllä se lopulta sitten kuolee, kun Seagal antaa kunnolla vielä veistä. Veistelee sen kunnolla sitten kuoliaaksi. Kyllä mun täytyy sanoa, että niin kuin, siis uskokaa tai älkää, nyt on Seagalilla uskomaton putki. Siis ensin tuli tämä Force of Execution, mistä viime jaksossa puhuin, ja se oli niin kuin mun mielestä ihan oikeastikin hyvä action-elokuva. Ja mun täytyy sanoa, että tämä Ruslan ei ollut yhtään pöljempi filmi. Ei tämä niin hyvä kuin Force of Execution, mutta tämä oli ihan hyvin rullaava action-elokuva. Totta kai, tässä on tyhmiä Seagal-juttuja. Esimerkiksi justiin tämä ohjaaja, tämä Jeff Kingin käyttämät kummalliset editointiratkaisut. Tässä oli semmoinen kohtaus, missä Seagal kävelee kadulla. Niin se oli jotenkin ristikuvalla leikattu, se on aina samassa paikassa, kävelee eri kuvakulmia. Niin kuin,
En mä tiedä miksi. Ja monta muutakin tämmöistä editointi niin kuin kikkailua, mutta ei mitään verrattuna Killswitchiin. Että tässä on, niin kuin, se on niin kuin sanottu sille leikkaan, että hei, pysyt sitten, niin kuin, älä nyt ala revittele niin vitusti niin kuin Killswitchissä. Se on okei, joo. Mä teen vähän vaan näitä. Ja sitten tyhmä Seagal-juttu oli kanssa, että Seagal on dupattu tässä niin kuin, siis ihan vitun monessa kohtauksessa. Saattaa kesken kohtauksen, ihan niin kuin siinä Attack Forcessa, vai mikä se oli se leffa, se Submerged, niin missä kesken kohtauksen saattaa Seagalin ääni muuttua ihan täysin niin kuin duppaajan ääneksi. Että se on varmaan taas kyse siitä, että jostain syystä siinä samassa tilassa ne ei ole voinut käyttää sitä niin kuin nauhoitettua ääntä, ja sitten on pakko siirtyä siihen ad-lippiin. En osaa selittää, mutta se on välillä tosi häiritsevä. Ja se ehkä, no varmaan muillakin hahmoilla sitten on tehty sitä, mutta Seagal ei todellakaan itse näitä dupannut. Voisiko se johtua siitä, että Seagalilla on niin tunnistettava ääni, semmoinen tosi semmoinen vähän niin kuin kuiskaileva, sellainen käheä ääni, että se on niin kuin selvä, semmoinen helppo ääni, mikä tunnistaa sitten, mutta niin se oli tosi häiritsevää kyllä. Paikoin kyllä. Ja sitten tämä musiikin käyttö, haitarimusiikkia ja rockimusiikkia. Vielä sellaista rockimusiikkia, missä on laulua, niin en mä tiedä, sopiiko semmoinen kauhean hyvin action-kohtauksia. Itse asiassa se haitarimusiikki sopii vähän paremmin, koska se oli vähän tästä venäläistyylistä, niin se oli ihan hyvä. Ja se täytyy vielä plussaksi sanoa, että siis tässä oli paljon ampumista, missä on selvästi käytetty niin kuin oikeita paukkupatruunoita. Okei, oli tässä CGI-ampumisiakin sillä, mutta esimerkiksi nämä luodin osumat, siis niin kuin veriset osumat, ne taisi olla kaikki aitoja. Ainakaan mun silmään pistänyt kauheasti feikki niin kuin nämä tämmöiset After Effects-efektejä. Oli siellä joku Zuliakin, oli varmaan, oli tehty, ja varsinkin tämmöiset luodin osumat johonkin jääkaappiin ja tällainen oli selvästi tehty niin kuin After Effects-paukulla, mutta arvostin sitä, että pääosin tämä action näytti ihan hyvältä, se oli hyvän tuntuista ja selvästi ajatuksella tehty, joten wow, mä annan tälle filmille siis niin kuin Ruslanin, kyllä mun täytyy, vaikka siitä huolimatta, musta tuntuu monessa kohtaa siitä, että niin kuin, vittu mä oon varmaan nähnyt joskus tämän leffan, että monet kohtaukset tuntuu tosi tutuilta. Eli nyt mä joudun katsomaan toisen kerran se. Että niin kun, mä oon nähnyt sen, mä en niin kun muistanut sitä niin hyvin, että voisin definitiivisesti sanoa, että oon nähnyt, mutta se voi kyllä johtua siitäkin, että jos mä oon katsonut jotain näitä Seagal-videoita YouTubessa, että niissä on pätkiä siitä, ja sit mä oon niinku siitä muistanut, että mä oon varmaan nähnyt. Anyway, mä annan Ruslanille kyllä, mun täytyy antaa 3 tähteä, ja Steven Seagal-asteikolla, Seagal-syksy-asteikolla, taas varmasti 4 tähteä. Ihan ehdottomasti niinku semmonen niinku filmi, jota vilpittömästi en voi sinänsä niinku haukkua aivan läpi paskaksi, että niinku, siis wow, Seagal, täältä on tulossa putki niin kuin Force of Execution ensin ja sitten Ruslan. Mihin tämä maailma on oikein menossa? Mihin Seagal-syksy on menossa? Sen näemme sitten seuraavassa jaksossa.